Tervetuloa menestystä etsimään. Digimaailmassa on totuttu luottamaan 5 isoon hakukone- ja somejättiin. Kuitenkin tänä päivänä suomalainen Readpeak haastaa vahvasti näitä isoja alustoja ja poikkeuksellinen SaaS-yrityksenä kasvaa jopa näissä laskevilla markkinoilla kovaa vauhtia. Tänään puhutaan siis digimainonnasta, digimainosalustoista ja suomalaisen Readpeakin tarinasta kohti maailmanvalloitusta. Mulla on vieraana keskustelemassa Readpeakin perustaja, toimitusjohtaja Thomas Forsbeck. Tervetuloa showhun, Thomas. Kiitos paljon. Kiva olla täällä. Tosiaan digimainonnassa me ollaan totuttu kääntymään näiden isojen some- ja hakukonejättien puoleen, mutta nyt tämä natiivimainonta on muuttamassa peliä ja te olette kovaa vauhtia kasvamaan siinä. 70% kasvua viimeiset vuodet. Mitäs vaihdatte tällä tilikaudella kesään mennessä sen vajaa 8 miljoonaa? Just näin. Tulee vaihtoon ja 4-6 maata. Kyllä. Tällä hetkellä. Kerro vähän enemmän, mikä hiton natiivimainonta? No, natiivimainonta oikeastaan, sitä on ollut jo aika pitkäänkin, jopa printtipuolella jo oltiin totuttuja advertoriaaleihin ja tavallaan niin kuin ostettuun sisältöön, sisältötilaan mediassa. Ja siitä oikeastaan se idea on kummonnut ja mekin lähdettiin liikkeelle 2014, missä nimenomaan oli se ydinajatus, kun tämä oli vielä aika nuorta maailmallakin, missä me niin kuin kombinoidaan asiakkaan sisältö, eli brändin sisältö, julkaistu media ja tavalla, missä me niin kuin löydetään kiinnostuneet lukijat sillä tavalla, että se olisi niin kuin win-win-win. Se olisi hyödyllistä lukijalle, se olisi tehokasta brändille, mutta se olisi myöskin kaupallista toimintaa julkaisijalle. Ja natiivimainonta, jos väätään ihan rautalangas, niin mulla on tapana sanoa, että käytännössä toimii sille, että kun sä herät aamulla, sä avaat sun favorite uutisappin, sä katot uutisia ja pläräät niitä, niin sen joukossa niin löytyy sisältöjä, jotka on maksettuja. Ja tietysti kun sä pläräät niitä uutisia, niin sä et herää aamulla sillä ajatuksella, että mikäköhän on päivän mainos tai mikä on päivän display-mainos tai banneri nyt niin kun jossakin paikassa, vaan sä meet hakemaan sisältöä. Ja silloin siitä on tullut arvokasta, että miten brändit pääsee osaksi sitä sisältöä ja tarinankerrontaa, ei niinkään vaan sitä mainontaa. Ja natiivimainonta yhdistää tavallaan se, että se on maksettua sisältöä, mutta se on hyödyllistä sisältöä. Ja tänä päivänä melkein missä mediassa vaan, missä pläräät uutisia, niin sen joukossa löytyy myöskin sponsoroituja sisältöjä, jotka joko ohjautuu suoraan julkaisijan omalle sivulle tai sitten asiakkaan omalle sivulle. Ja molemmissa tapauksissa on natiivimainontaa, eli käytännössä sisältömarkkinointia julkaisijan alustalla. Readpeakin osa tuossa on käytännössä teknologia. Eli me ollaan teknologia, joka mahdollistaa, että sä voit tehdä sitä erittäin skaalautuvasti. Eli Readpeakin kautta me on suunnilleen 3000 brändiä, jotka käyttää Readpeakia tänä päivänä näissä 6 eri markkinassa. Niin he tai heidän edustajat, eli ehkä digitoimistot, meidän toimistot ja muuta, jotka käyttää meidän palvelua, niin pystyy rakentamaan kampanjan, sanoo, että näitä sisältöjä me halutaan promota, voi valita 1 tai 100 eri mediaa. Ja samanaikaisesti, kun kampanja pyörii, niin meidän alusta ja teknologian ydin on se, että me optimoidaan, että missä tämä sisältö toimii parhaiten ja missä me tavoitetaan oikeaa kohderyhmää, jolle tämä sisältö ja sanoma resonoi ja yrittää ohjata mahdollisimman hyvänlaadusta liikennettä asiakkaiden sisältöihin. Jos tätä niin kuin jakaa silleen, niin voi ajatella, että natiivimainonta kuuluu siihen sisältömarkkinointigenreen, kun samaan aikaan näissä medioissa niin on tämä perinteinen mainosgenre, jossa on sitten sitä niin kuin appelsiinimehuja, makkaraa ja automainosta. Joo. Eli niin kuin ollaan journalistisen sisällön näköistä niin kuin, ja myöskin niin kuin markkinointitaktiikkana hiukan eri kuin tämä niin kuin puhdas niin kuin tuotemainonta. Joo, on. Ja sitten tavallaan niin kuin meidän ydin ja teknologia, siinä me ollaan nimenomaan siinä, mutta me kombinoidaan meidän teknologiassa 2 todella kasvavaa trendiä. Eli yksi on tämä formaatti, joka on natiivimainonta, joka tavallaan muistuttaa tosi paljon somemainontaa. Monesti siinä on niin kuin samanlaisia elementtejä kuin kuva, otsikko, ingressi, call to action, mutta ne on tuotu julkaisijan median.
ja sitten toisaalta koko programmatic, eli ohjaamallinen ostaminen. Ja nämä me ollaan niinku laitettu yhteen alustaan ja tosi nishattuun formaattiin, mikä myöskin tekee sen, että niinku meidän alustassa sä et tee mitään muuta kuin vaan tätä ohjelmallista natiivimainontaa. Mutta se tuo myöskin sen tehokkuuden, sen skaalautuvuuden siihen niinku koko pakettiin. Ja sitten me ollaan tavallaan niinku menty sillä linjalla, että me ollaan parhaita tässä. Riippumatta ketkä on sitten ne kilpailijat, jos ne on isoja pelureita, niin kuin säkin mainitsit, jenkkiläisiä firmoja tai paikallisia toimijoita, niin meidän tavoite on aina olla se paras just tässä formaatissa. Ja siinä me ollaan pärjätty kaikissa markkinoissa, missä me ollaan. Se, mikä tässä natiivimainonnassa on, on ehkä mielenkiintoista, siitä puhutaan vielä niin kuin verraten vähän. Ja. Musta ehkä voitaisiin siitä hiukan puhua, että tosiaan tekemisenä se on jossain määrin somen kaltaista, ehkä orgaanisen somen kaltaista. Mm. Sitten jos me ajatellaan sitä lukijakuntaa, niin sen sijaan, että me tavoitetaan ne Facebook-appissa tai TikTok-appissa tai jossain tällaisessa, niin me tavoitetaan ne silloin perinteissä medioissa, Hesareissa, Dagens Nyhetereissä, mitä näitä nyt sitten onkaan, jolloin myöskin sen lukijan käyttäytyminen on tyypillisesti erilaista. Sä meet lukemaan uutisia, sä meet kuluttamaan sisältöä, kun some-äpeissä sä meet kuitenkin viihtymään ja oot loppujen lopuksi aika niin kuin lyhyellä niin kuin se on kyllä totta. Spinnalla liikenteessä. Tuo on hyvä havainto ja tietysti nykypäivänä niin paljon uutisia liikkuu somessa. Ja monet mediat saa myöskin paljon liikennettä somen kautta. Mm. Mutta silti se on ihan totta, että se, niin kun, se lähtökohta, asenne ja niin kun, millä lukija vierailee eri alustoilla, sillä on merkittävä rooli sen mainonnan taktisen puolen, mutta myöskin sen tehokkuuteen. Mm. Ja siinä mielessä ehkä sisältömarkkinoinnin osalta niin julkaistu media on yksi parhaimpia miljöitä, missä olla. Mm. Koska ihmiset on nimenomaan siellä sillä ajatuksella, että ne haluaa etsiä sisältöä. Ja ne on valmiita laittamaan sen 2 minuuttia yhden sisällön lukemiseen. Eli ne on jo asemoitunut siihen, että jos mä löydän jotain, joka kiinnostaa. Ja mehän ollaan liikuttu mielenkiintoiseen suuntaan viimeiset 5-6-7 vuotta, missä tavallaan julkaistu media on joutunut pienentämään heidän niin kuin budjettia, journalistista tasoa jossakin määrin, tiimen ja kokoa. No näitä tyyppejä on sitten liikkunut taas kaupalliselle puolelle, siis brändejen luo, jotka on nähnyt niin kuin tarvetta vahvistaa nimenomaan heidän viestintää ja sisältömarkkinointia. Eli tänä päivänä me voi olla tilanne, missä sulla on niin kuin kaupallinen media ja sulla on brändin tuottama sisältö, joka on yhtä timanttista kuin journalistinen sisältö, mutta jopa paremmalla asiantuntevuudella, koska ne on erikoistunut just siihen toimialaan tai siihen aiheeseen. Eli siinä määrin lukijan näkökulmasta se voi olla yhtä hyödyllistä ja tarjota yhtä niin kuin vahvaa sisältöä, jos se on brändin tuottama, kuin jos se on meidän omaa tuottamaa sisältöä. Tietoon pitää ottaa se kohdistus vielä huomioon, että se media ei tänä päivänä juurikaan kohdista uutisia, mutta se kohdistaa ne natiivisisällöt, niin, jolloin se on niin kuin todennäköisesti relevantimpaa. Niin. Kyllä. Se on niin kuin toinen lisäarvo, mikä siinä syntyy. Joo. Nyt kun siis miettii teidän tarinaa, niin mitä 9 vuotta tässä on niin kuin kuljettu, niin jos katsotaan siitä, että nyt ollaan, niin kuin, ollaan vuosia tehty, kasvetaan kannattavasti, te olette ihan kivasti kannattava, kiva 70% year to year kasvua. Nyt ja vielä ehkä kovimpana tämä niin kuin kuluva kausi, jossa on niin kuin mediamarkkina itsessään on mitä puhunut, on 40% ja siitä huolimatta 70% kasvua, eli niin kuin suhteessa markkinaan yli 100% kasvua. Kyllä. Niin voisi oikeastaan vähän käydä sitä polkua läpi, että miten tuonne on päästy ja toisaalta, että mitä oppeja siitä on löydettävissä, koska siellä on niin kuin monia mielenkiintoisia. Joo, siis tässä on niin kuin 8 vuoteen mahtuu paljon tietysti. Ja siis lähtökohta, meillä oli vahva visio tavallaan alusta, että mitä me oltiin tekemässä. Tai se ydinidea tai konsepti oli siinä. Mutta kyllähän ne 2 ekaa vuotta oli aika paljon hakemista sitä, että okei, mitä me tehdään, miltä se näyttää, miten tämä toteutuu.
ja mikä on meidän rooli tässä ekosysteemissä. Ja kieltämättä, jos jälkeenpäin on huvittanut se ajatus, että founderina, toimitusjohtajana perustin yrityksen, missä mulla ei ole taustaa bisnespuolelta, mulla ei ole taustaa tekkipuolelta ja mulla ei ole taustaa niin kuin, mainospuolelta. No missä sulla oli tausta? No sanotaan, että olin tehnyt niin kuin NGO:n parissa viimeiset 8 vuotta. Okay. Eli todella erilaista maailmaa. Ja toki toiminut kansainvälisesti erissä maissa ja markkinoissa, Euroopassa ja Euroopan ulkopuolella. Eli jonkinlainen niin kuin käsitys organisaation rakentamisesta ynnä johtajana toimimisesta ynnä muuta. Mutta puhdasta bisnistä, tekkiä tai mediaa en ollut tehnyt. Ja mulla se oli... selvennetään sen verran, että se oli niin kuin järjestöt duuniseksi. Joo, kyllä. Niin, koska suomen kieli yleensä aina välttämättä lyhenteet. Joo, kyllä, just näin. Eli järjestöissä hommissa. Mutta tämä niin oikeastaan lähti siitä, että just tota ennen mä olin tehnyt vähän aikaa yhdelle ruotsalaiselle firmalle printtipuolella myyntiä. Eli mulla niin kun myyntikokemus oli reipas ehkä 9-12 kuukautta. Ja siitä mä vähän päädyin tähän mediamyyntiin ja siitä myöskin se ajatus syntyi, että tässä voisi tehdä jotain digitaalisella puolella, joka voisi toimia niin kuin eri tavalla kuin nyt. Ja täällä oli siis niin uusi ajatus, että kun mä pitchasin Suomen suurimpien medioiden kaupallisille johtajille, niin ne pyysi mua 2 ja 3 kertaa selittää uudestaan, että mitä oikeasti me halutaan tehdä tässä. Eli me oltiin aika varhaisessa vaiheessa liikenteessä. Toki sitten niin ne 2 ekaa vuotta, niin me tavallaan me rakennettiin teknologiaa ja me rakennettiin sitä meidän omaan käyttöön, mutta me toimittiin vähän niin kuin mediatoimisto tai digitoimisto, eli me tuotettiin sisältöä, meillä oli palkattuja toimittajia, jotka kirjoitti, me tehtiin strategiaa, me tehtiin kampanjoita, me raportoitiin kampanjoita ja me pyöritettiin koko tuota rumpaa. Mm. Ja aika nopeasti me huomattiin, että tämä ei ole kauhean skaalautuvaa. Ja siihen aikaan 2014 Suomi eli jossain jälkimainingissa edellisestä talouskriisistä ja oli aika haastavaa niin kuin saada myyntiä kasvuradalle myöskin. Ja parhaimmillaan meillä oli jotain 4, jopa 5 myyjää ja pieni tiimi, joka puri tota. Ja sitten niin kuin sen toisen vuoden päätteeksi, niin se ei vaan lähtenyt tuolla mallilla. Ja mä muistan vielä, kun kesällä mä irtisanoin viimeisen niin kuin työntekijän, mä olin yksin siinä firmassa. Mä istun mun kämpässä kalliossa ja mietin, nyt pitää tehdä oikea päätös. Ja osittain meillä on niinku teknologia, jossa oli niinku visiota, mutta meillä ei ollut mitään tiimiä, eikä lähes mitään asiakkaita siinä tilanteessa jäljellä. Ja mä muistan, että joko laitetaan niinku tämä projekti pakettiin ja menetetään se raha ja aika, mitä me nyt ollaan laitettu tähän, tai sitten me haetaan rahoittajaa tähän mukaan. Ja sitten mä jotenkin päädyin siihen, että kyllä me lähdetään hakemaan jotain sijoittajia tähän mukaan. Ja mä muistan vielä, mä googlasin how to make a pitch deck. Ja latasin jonkun presiksen ja käytin sitä pohjana. Ja sitten mä lähdin niin kun, pitchaamaan joillekin early stage ventureille ja muille toimijoille. En ollut ikinä tehnyt sitä koko mun elämässä. Mulla ei ole haju, mä en tuntenut ketään, joka oli siinä skenessä edes. Ja sitten käytiin Slushissa ja siinä vaiheessa sitten saatiin ekat sijoittajat mukaan, jotka jollakin tavalla innostui siitä ajatuksesta ja uskoi, että tästä voisi tulla jotain. Ja se oli käänteentekevää, koska silloin käytännössä siinä me päätettiin, että nyt rakennetaan tästä self-serve-alusta. Eli luodaan tästä skaalautuvaa teknologiaa, joka ei ole riippuvainen tiimin koosta. Ja tietysti ne ekat rahoittajat tai sijoittajat ja tavallaan sitten saatiin vähän lainarahaa ja vähän Business Finlandia siihen kylkeen ja päästiin niin kuin alkuun ainakin. No toki ne ekat pari vuottahan oli kyllä niin kuin tavallaan ihan todella niin kuin tehtiin pienellä tiimillä, yritettiin niin kuin päästä kiinni Suomen markkinaan, saada kumppania ja julkaisijoita mukaan. Mainostajien mukaan ja aika hidasta, jos nyt katsoo niitä vuosia ja miettii tätä vauhtia, mitä me nyt mennään, niin olihan se ihan eri maailmaan.
Ehkä seuraava niin ratkaiseva tekijä oli siinä prosessissa, kun meillä oli vahva teknologia ja joskus 2019 me päätettiin, että nyt me lähdetään niin etänä myymään Ruotsiin. Ja sanoisin, että me ollaan aika semmoinen tyypillinen suomalainen startup-meininki, ainakin jos miettii niitä vuosia, oli että jäädään aika pitkäksi aikaa junnaa niin Suomeen ennen kuin uskalletaan ottaa sitä askelta. Ja kun me lähdettiin pitchaan niin mediatoimistoille Ruotsiin ja julkaisuille, me huomattiin, että ei vitsi, meillä on todella kova teknologia. Ja meillä oli jo asiakkaita Suomessa, liikevaihto oli lähtenyt kasvamaan. Mä en muista tarkkaan, mutta olisiko meillä ollut niin kuin tyyli 1 000 000 liikevaihtoa Suomessa siinä vaiheessa. Mutta huomattiin, että ei vitsi, tämä teknologia on oikeasti kova. Sitä kehutaan jokaisessa palaverissa. Kaikki sanat, ne rakastaa sitä ennen kuin ne on alkanut käyttää sitä. Ja saatiin aika nopeasti proof of conceptia jopa sillä tavalla, että sitten syksyllä 2019 päätettiin, että muutetaan koko mun perheen kanssa Tukholmaan perustamaan sinne toimistoon. Ja se muodostui jo niin kuin tärkeäksi valinnaksi, koska me oltiin siellä 2 vuotta. Me rakennettiin sitä markkinaa, me palkattiin sinne paikallinen tiimi. Me kasvatettiin sitä markkinaa. Nyt se on lähes 3 miljoonaa vaihtava markkina käytännössä kolmen vuoden jälkeen. Ja siinä me luotiin meille semmoinen niin kuin strateginen go-to-market ja execution plan, että millä tavalla me skaalataan meidän teknologiaa järkevällä tavalla ja kannattavasti uuteen markkinaan. Ja Ruotsissa käytännössä onnistuttiin sille, että me epäsuorasti sijoitettiin 70 000 euroa siihen, mutta me tehtiin 150 000 euroa voittoa ensimmäisenä tilikautena. Eli käytännössä käännettiin se markkina 9 kuukaudessa kannattavaksi ja vielä jopa silleen, että me tehtiin reippaasti voittoa siinä. Ja tästä me ollaan sitten luotu malli uusiin markkinoihin, missä meillä on niinku low risk. Ehkä se kestää vähän pidempään, mutta me saadaan se markkina todella nopeasti kannattavaksi siinä vaiheessa, kun me aletaan puskea sitä markkinaa. Nyt ollaan tehty samaa Norjassa, Tanskassa, niitä avattiin viime vuoden alussa. Molemmat on kannattavia jo nyt ja kovalla kasvuvauhdissa. Ja nyt avataan parhaillaan Saksa, UK samalla strategialla. Ja tietysti ne on tosi paljon isommat ja erilaiset markkinat, jää nähtäväksi, että miten meillä siellä menee ja miten me pärjätään siellä. Mutta tämä malli on ollut mielenkiintoista, koska me ollaan kasvettu nyt niin kuin 6 markkinaan kassavirralla. Ja nimenomaan sille, että me rakennetaan niin kuin kannattavuutta ja sitten ne kannattavat markkinat on mukana rahoittamassa kasvua uusiin markkinoihin. Ja niin nopeasti kuin uudet markkinat on kannattavaa, niin ne on mukana rahoittamassa kasvua taas uusiin markkinoihin. Ja se tietysti se on mahdollista, koska me ollaan rakennettu myöskin se bisnesmalli aika skaalautuvaksi. Et jos miettii meidän kaupallista tiimiä, niin meillä on niin kuin, suunnilleen, jos jakaa niin kuin suoraan liikevaihdon toplainiin meidän kaupallisen tiimiin, niin se on suunnilleen 1,5 miljoonaa per henkilö, mitä vaihdetaan niin kuin bisnesmielessä. Eli se kertoo myöskin sitä, että me voidaan niin kuin puskea siihen 1,5–2 miljoonaa per henkilö liikevaihtoa. Ja se on myöskin odotusarvo uudessa markkinassa, että ensimmäinen henkilö pitäisi pystyä jo itse rakentaa sitä markkinaa siihen pisteeseen, että meillä on suunnilleen 1,5 miljoonaa liikevaihtoa. Tuossa voisi ottaa muutaman sellaisen niin kuin sana opin ulos, siis ihan ensimmäinen katsoa kansainvälistysmallia, kun sä meet itse tekee sen, niin siinä tulee ihan erilainen, tai voisi sanoa product market fitin optimointi. Sä optimoit koko juttu, jos sä paat sinne maajohtajan, niin sä optimoit vaan myyntiä silloin. Ja tuossa todennäköisesti niin voin arvata, että sä opit aika paljon myöskin siitä koko niin kuin bisnesmallista. Ne saattaa olla hienosäätöjä, mutta... Joo, kyllä. Ja siis siinä se on tosi moniulotteinen asia, koska osittain niin kuin meidän tapauksessa mehän ollaan markkinapaikka. Meillä on ostajia, jotka on brändit,
ja meillä on myyjiä, jotka on mediat. Ja me ollaan markkinapaikka ja teknologia, joka mahdollistaa sen siinä välissä. Eli uusi markkina vaatii molempia puolia. Ja siinä sulla on markkinapaikassa sun on aina se haaste, että saat, se on se chicken and egg. Että julkaisijat siellä on sit, kun teillä on 100 brändiä ja brändit sanoo sit, kun teillä on 100 julkaisijaa, niin tää kiinnostaa. Mut sun pitää niinku pystyä rakentamaan se markkina sillä tavalla, että sä saat sen lähteä heti alusta tosi niinku vahvasti. Ja sitä saatiin kyllä jumpata siinä Ruotsissa ennen kaikkea. No sit toinen oppi tietysti siinä on se, mikä mun mielestä on erittäin tärkeä ja on ollut erittäin arvokas meillä on se, että mä ymmärsin Ruotsissa pari asiaa. Ensinnäkin se, että kuinka tärkeä se on rakentaa meidän brändiä uudessa markkinassa. Ja mä ymmärsin, että brändin rakentaminen ei tarkoita, että me ajetaan mainontaa, missä meidän logo näkyy joka puolella, vaan se nimenomaan on siitä kiinni, että miten me myydään, puhutaan, kommunikoidaan meidän yrityksestä, meidän alasta, toimialasta ja asiakkaista ja mahdollisuuksista. Eli se brändi rakentuu uudessa markkinasta niistä henkilöistä ja mitä ne kommunikoi. Jokainen sähköpostiviesti, jokainen puhelu, mitä ne tekee, jokainen tapaaminen, millä niillä on, sillä luodaan se ensivaikutelma, että kuka Readpick on ja onko nämä hyvä partnerit tehdä duunia. Sen me ollaan otettu mukaan kaikki näihin uusiin markkinoihin, että miten me viedään ei vaan tuotetta, vaan brändiä ja kulttuuria ja toimintatapaa uuteen markkinaan. Sitten se toinen, mikä oli tärkeä havainto, oli myös se, että vaikka mäkin olen ruotsinkielinen äidinkieleltä ja me mentiin Ruotsiin, niin siinä ei ole niinku kielikynnystä, mutta silti se, että sulla on paikallinen tyyppi, jolla on omaa verkostoa, ja ellei ihmiset tunne häntä, niin kaikki tuntee jonkun, joka tuntee häntä. Eli silloin on erittäin iso merkitys alussa siitä, että sä luot credibility, ja se on se ero siitä, että ne paikalliset brändit ja ihmiset kokee, että nyt tämä firma ei ole suomalainen startup, joka on tullut Ruotsiin, vaan nyt tämä on ruotsalainen firma, joka tuntuu paikalliselta. Mutta sä menit sinne kuitenkin yhden miehen toimiston aluksi, niin kyllä. Sulla meni oma aika, että ennen kuin sulla oli se paikallinen tyyppi. Oli. Siis mä tein siellä 7-8 kuukautta hommia ennen kuin me palkattiin eka tyyppi sinne. Ja tietysti mä huomasin sen eron, kun me saatiin se paikallinen tyyppi sinne. Meillä oli jo liikevaihtoa 50-60 000 kuussa siinä vaiheessa. Eli se oli jo lähtenyt hyvin liikkeelle ja meillä oli asiakkaita ja toimistoja, jotka käytti. Mutta mä huomasin eron heti palavereissa, kun meillä oli paikallinen maajohtaja mukana, jolla oli taustaa sillä alalla, että se loi niinku credibility meidän brändille paikallisesti eli uskottavuutta eri tavalla kuin jos sä oot joku ulkomaalainen firma, joka tulee tänne myymään jotain. Ja sillä on merkitystä ja arvoa. Ja sen takia me ollaan ehkä muutettu meidän go-to-market-plani myöskin, että me vähän aikaisemmin jopa tuodaan sisään sitä paikallistiimiä. Ja niin kuin jos miettii kassavirta mielessä aikaisemmin. Koska sillä me saadaan niin kuin kasvatettua sitä uskottavuutta nopeammin siinä markkinassa. Mä menisin takaisin sinne niin kuin alkuvaiheisiin, koska siellä tapahtuu kuitenkin mielenkiintoisia asioita, siis joo. Tavallaan, että tai voi sanoa, että monet on siellä siinä samassa suossa räpeltämä sekä edelleenkin. Alkuperäisen tuotteen, niin te ulkoistitte kehityksen silloin jonnekin kauko. Ei, no siis toihan on niin kuin hullunkurinen tarina, mutta siis joo, siis se on ihan totta, että alussa meillä oli brittiläinen niin kuin CTO. Ja silloin me tehtiin aika paljon tiimillä, joka oli hänen kontaktia missä päin maailmaa vaan melkein. Ja tavallaan mulla ei ollut tekkitaustaa. Mä en osannut arvioida, että onko tämä nyt hyvä tai huono tapa. Mun oli luotettava siihen CTO:hun siihen. Ja tavallaan se oli hyvä tyyppi, koska meillä oli hyvä kemia ja hyvä niin kuin prosessi siinä, että mitä me halutaan lopputuotteen olevan ja miltä sen pitää näyttää, miten sen pitää toimia. No, kyllähän siinä sitten niin kuin kävi ilmi, että meillä oli yksi sairas keissi, missä
meillä oli jo joku vaativampi homma, mitä meidän piti saada tehtyä. Hän oli löytänyt intialaisen firman, joka hän sanoi, että hei, hän on saanut suosituksia, että tämä voisi tehdä sen homman. Mä olin se, okei, no mitä maksaa? Se ei ollut ihan edullista, se oli jotain 10 000, joka intialaismielessä on aika paljon silti. Mutta se piti olla luotettava firma ja niillä oli jotain toimistoja Jenkeissäkin. Ja ne teki sitä projektia, sitten yksi iltahan laittaa viestiin mulle, että joku on poistamassa kaikki meidän niin kuin source codit, niin kuin suoraan. Ja sitten mä olin silleen, no voiko se pysäyttää tämän nyt jollakin tavalla. Ja me saatiin niin kuin pelastettua ehkä 40% koodista. Ja sitten seuraavana päivänä mä olin silleen, mitä ihmettä, miten tämä on mahdollista, kellä on pääsy edes tuohon. No siihen aikaan ei ollut edes rakennettu mitään järkevää niin kuin deployment pipeline tai toimintatapaa, että miten me niin kuin sisällitetään ulkoisia toimijoita siihen, niin niillä oli suoraan pääsy meidän koodiin. Ja me tiedettiin, että intialainen firma on ainoa, jolla oli sitä. Niin tietysti me haastettiin heitä ja sanottiin, mitä tässä tapahtuu. Me tiedetään, että tämä on lähtenyt viime yönä ja kellä mulla ei ollut pääsy, niin sanoi, että no, että ei ole mitään chanssiä, että se on ketään meidän työntekijöistä, että onpa surullista. Ja sitten meni viikko, puolitoista, niin sitten nämä otti yhteyttä, oli silleen, että hei, että me halutaan kyllä auttaa teitä, että me ollaan päätetty, että tämmöinen niin kuin friendly price, että 30 000 €, niin me voidaan rakentaa tämä uudestaan teille. Ja se on niin kuin ilmiselvää, että niillä oli se koodi tallessa jossain. Ja silloin mä päätin, että nyt täytyy niin kuin löytää toisenlaisia toimintatapoja. Me ei tietenkään ostettu sitä, vaan me rakennettiin se itse uudestaan. Mutta se oli siinä vaiheessa, kun me oltiin niin kuin joitakin kuukausia vanha firma, niin se oli kova paikka. Ja siihen aika isoja summia suhteessa, missä me oltiin. Kuvaan niitä riskejä, mitä tuossa tekki-startupin alkuvaiheessa voi tulla, kun tehdään valintoja. Ihan yhtä lailla on törmätty niihin, että se oma CTO on kuollut tai jotain muuta. Niin nämä on näitä, voisi olla tekki-yrittäjän matkalle kuuluvia sotatarinoita. Joo, ja siis näinhän se on. Ja siis, se on niin keskeisessä roolissa ja se on niin monesti niin harvan henkilön takana, että se voi olla todella herkkää. Mm. Ja sitten tämän jälkeen me sit palkattiin meidän ensimmäinen sisäinen oikea CTO, joka oli todella hyvä ja laittoi nopeasti niin kuin rutiinit pystyyn ja miten me toimitaan ja miten kaikki backupit toimii ja muuta. Ja tuossakin oli hullunkurinen juttu, kun me sitten mentiin meidän niin kuin webhostille ja sanottiin, hei, että tämä on tapahtunut, mutta mites backupit, että voidaan varmaan niin kuin palauttaa. Sinne oli silleen, että ei ole mitään. Että teidän olisi pitänyt maksaa 5 € lisää kuukaudessa, että oltaisiin otettu offline backupit teille. Ja mä otin silleen, että 5 € kuukaudessa, me ollaan just menetetty tässä 30 000. Anyways, niin joo, se oli. Nyt se on hauskoja muistoja. Mutta joo, kyllä sit me ollaan kyllä rakennettu sitä tämän uuden CTOn kautta, niin tuli ihan toinen rutiini ja uudenlainen tiimi siihen tekemään ja ymmärrettiin, että nyt tämä pitää tehdä niinku kunnolla. Mutta silti, kun sulla on vaikka tiimi, sä tiedät, mitä sä haluat, niin sulla on niinku, kun sä rakennat tekkiä, ennen kaikkea, jos sulla on rajallinen tiimi, niin sä joudut jatkuvasti tehdä priorisointeja, että mitä me nyt kehitetään, koska meidän niin kun issue-lista on niin kun 300. Me voidaan tehdä näistä asioista nyt 10 tässä kuukaudessa. No mitkä on ne 10? Ja siihen ollaan sitten luotu omia niin kun pistejärjestelmiä, että miten me priorisoidaan mitä. Ja sillä pitää olla suora vaikutus ja business-vaikutus ja impacti niin kuin meidän bisniksen kehitykseen, ja meillä on niin kuin semmoinen pistelaskelma, miten me määritellään se, mikä on toiminut suht hyvin siinä. Ja sitten se, mitä me opittiin aika nopeasti, koska ainahan niin kuin tyypillinen asia, mitä sanotaan, että kuuntele asiakasta, kysy asiakasta, ja se on ihan hyvä, ja me ollaan niin todellakin paljon kuunneltu asiakasta ja juteltu myöskin niistä kehityshommista, mutta siinä on, se, mitä mä opin aika aikaisin, on se, että kun sä kysyt asiakkaalta feedbackia, että mitä se teki kehitys ja mitä te kaipaatte tai mitä me voitaisiin kehittää alustaa,
niin heidän referenssikohta on lähes aina joku kilpaileva platta tai toimija. Ne ei näe sitä tulevaisuutta, mitä ei ole. Se on meidän tehtävä visionääreinä nähdä tulevaisuutta, mitä muut ei voi nähdä. Ja me ei voida olettaa, että asiakas näkee meidän tulevaisuutta. Ja jos sä haluat olla pioniääri jollakin alalla, niin sun tehtävä ja sun olemassa oleva niin kuin syy, että sä saat olla olemassa, on se, että sun pitää nähdä se, mitä muut ei näy. Eli jos sä vaan kysyt asiakasta, sä tulet vaan seuraamaan, mitä muut on jo tehnyt. Ja se ei riitä. Sä voit saada tärkeitä feedbackia, mutta sä et voi perustaa sun tuotteen tulevaisuutta vaan asiakkaiden feedbackin. Sama kokemus mulla on, että asiakkaat hyvin harvoin edes ottaa käyttöön niitä ominaisuuksia, joita ne on kaivannut. Koska ne ei niinku useimmiten hahmota edes omia tarpeitaan kunnolla. Se on just näin. Ja siis tietysti pitää kuunnella asiakkaita, mutta alussa sä teet kaikki, mitä asiakkaat halusivat. Hmm. Ja nopealla vauhdilla, koska tavallisin sanoin, että sitten kun teillä on tämä feature, sitten me voidaan kyllä alkaa spendamaan ja käyttää rahaa siinä. Okei, nyt tehdään nopealla vauhdilla. Nyt se on valmis. Sitten ei tapahdu mitään. Ja sitten seuraava asia. Eli jossakin määrin sä opit kyllä niin kuin hahmottaa sen, että mitkä on ne oikeat asiat, joilla on merkitystä tämän bisneksen kehitykseen, ja mitkä on niin kuin nice to have juttuja, jotka voi olla tärkeitä X määrä asiakkaille. Ja se on nyt osa sitä tuotekehitystä tietysti. Mietitään vielä tätä niin kuin bisnesmallia ja sen löytämistä. Mä ajatellaan, ensiksi te olitte jonkunlainen niin kuin sisällöntuottaja, hybridi organisaatio ja sitten kun lähdettiin niin kuin tekemään selkeämmin niin kuin platform-firmana hommia, niin voi ajatella, että ollaan SaaS-kenessä pilviohjelmistoa tekemässä, niin kuin luonnollisin tapa olisi ollut lisensoida softaa niin kuin medioille kiinteeseen kuukausihintaan tietty versio, jotain kapasiteettijuttuja. Se on se, niin kun, jos me oltaisiin menty niin kun SaaS-playbookilla, niin se olisi ollut se keino. Sitten toinen olisi ollut kopioida, miten kilpailijat tekee, eli jonkunlaisella platform-fiillä ja tällaisilla. Avaa vähän sitä niin kun ajatusprosessia, miten päädyttiin siihen ja mikä se niin kun malli nyt on, koska se on näissä kahdessa muussa mallissa ongelma on se, että ne ei oikeastaan kytkeydy siihen väljyyhyn, mitä arvoon, niin mitä tuotetaan. Toi on hyvä pointti. Ja siis sanotaan, että onni onnettomuudessa oli se, että meillä ei ollut kellään kovaa taustaa AdTechistä ja sen rakentamisesta, mikä myös tarkoitti sitä, että meillä ei ollut kovaa taustaa tai ymmärrystä siitä, mitä kaikki muut tekee sen, vaan me rakennettiin alusta alkaen se platta silleen, miten meidän näkemys oli, että tuommoinen platta pitäisi toimia. Sitten jälkeenpäin me ollaan opittu ja ihmiset on sanonut, no eihän sitä tolleen voi tehdä. Ja me ollaan siellä, no miksei. Jos asiakkaat rakastaa tätä, niin miksei. Jos tämä on tehokkaampaa, niin miksei. Jos tämä on suoraviivaisempaa, miksei. Jos tämä on niin kuin säästää aikaa, niin miksei. Niin sitten, no niin, no kuka muu ei tee. Eikö te tulitte tavallaan alan ulkopuolelta, niin te ette ymmärtänyt, te ette ymmärtänyt SaaS-bisneksen pelisääntöjä, ettekä te ymmärtänyt AdTechin tai mainosalustajan. Aivan varmasti ei ymmärretty. Niin. Mutta siis se, mitä tässä, mihin toi johtui, oli se, että meidän logiikka oli se, että sisältömuotoinen mainonta, niin se arvo brändille ei niin kuin tuu siitä, että joku on nähnyt sun mainoksen Maikkarissa tai Hesarissa tai jossain, vaan se tulee siitä, jos joku kiinnostuu sun aiheesta, klikkaa sen ja lukee sen sisällön sen taustalla. Eli meillä oli itsestään selvä, että se maksuperiaate, mitä tuossa pitää olla, on vähintäänkin se, että sä maksat niistä, vain niistä, jotka klikkaa. Ja siltä lähtökohdasta me lähdettiin niinku optimoimaan koko teknologiaa. Ja me vedettiin se niin kuin todella pitkällä, siis älyttömän pitkällä, jos nyt miettii AdTech-mielessä, missä koko niin kuin AdTech-maailmahan pyörii CPM, eli sä maksat 1000 näytöstä kiinteän tai jonkun hinnan tai huutokauppahinnan. Niin, ja meidän piti pelata sillä hinnalla, koska niin koko AdTech-maailma toimii. Eli me jouduttiin maksamaan niin kuin julkaisijalle CPM-hintaa, mutta me haluttiin, että mainostaja maksaa CPC-hintaa.
Eli, niin, eli maksaa klikistä. Klikistä, mutta me maksetaan näytöstä. Joo. Niin tämä tarkoitti sitä, että me jouduttiin rakentaa koneoppimisjärjestelmä, joka pitää huolen, että me voidaan ostaa niin tehokkaasti, että me vielä voidaan tarjota mainostajalle CPC-hintaa. Ja mieluiten niin tehokkaasti, että me pystytään ottaa sen verran katetta siinä välistä, että meidän ei tarvitse ottaa jotain ekstra fiitä. Eli käytännössä palvelumaksu sisältyy siihen hintaan. Mutta sitten se CPC-hinta pitää olla niin tehokas, että se on kilpailukykyinen muita alustoja vastaan. Ja me ei varmaan ymmärretty, että me oltiin rakennettu niin tehokas koneoppimisjärjestelmä ennen kuin mentiin Ruotsiin, missä me niin kun ensimmäistä kertaa kunnolla kilpailtiin muita kilpailijoita vastaan. Ja me päihitettiin niitä niin kuin monin sadan kerroin, niin kuin jos katsoo CPC-hintoja, satoja prosenttia paremmin. Niin, mutta toi on niin kuin ydin meidän businessmallissa, missä me tänäkin päivänä, niin meillä ei ole mitään kiinteitä kuukausihintaa, ei ole mitään tech-fiitä tai platform-fiitä, niin kuin asia muissa alustoissa on, vaan se on suoraan niin kuin siitä CPC-tuloksesta, mitä asiakas sitten maksaa. Jos sitä katsoo median näkökulmasta, niin medialla on tietty, puhutaan inventaarista, eli siitä, että kuinka monta, voisi sanoa, näyttökertaa ne voi, kuinka monta ilmoituspaikkaa ja kuinka monta näyttökertaa niin kuin voidaan näyttää. Ja musta se digimainonnassa porukka ei välttämättä hahmota sitä niin kuin inventaariajatusta, mutta sehän rajallinen määrä, ihan niin kuin perinteisessä printissä oli rajallinen määrä ilmoitustilaa. Ja. Nyt meillä on dynaamisesti kuitenkin rajallinen määrä. Että jos me laitetaan liikaa mainoksia, niin porukka hyppää jonnekin muuhun mediaan. Ja kysymys on siitä, että miten me optimoidaan sitä inventaaria, varsinkin tässä ohjelmallisessa, että me saadaan paras mahdollinen tuotto nimenomaan siitä. Tämä onkin mielenkiintoista, koska jos sulla on vaikka uutissivusto, ja sulla on keskimäärin sanotaan 100 000 kävijää per päivä, joka muodostaa sitten 100 000 näyttöä. No silloinhan sä voit näyttää niille 100 000 mainosta. Ja jos sulla on 5 mainospaikkaa, niin 500 000 näyttöä. That's it. No kysymys on, että miten sä kaupallistat julkaisijan näkökulmasta noin 5 paikkaa 100 000 näytöllä mahdollisimman tehokkaasti. No heidän pitää tehdä yield-optimointia tietysti, että no mistä me saadaan. Onko se video, onko se display, onko se natiivi tai joku muu muoto, millä me saadaan parhain ansainnat siitä. No meidän malli on sillänsä mielenkiintoinen, että koska me tarjotaan CPC-hintaa, me optimoidaan sitä CTR ja ostetaan tai maksetaan CPM. Eli CTR click-through rate, eli kuinka moni klikkaa. Joo, kyllä. Joo. Niin tämä tarkoittaa, tämä logiikka on niin kuin huvittava, koska tämä tarkoittaa sitä, että mitä tehokkaammin meidän järjestelmä optimoi, niin sitä matalampi, sitä korkeampi CTR-klikkiprosentti ja loppupeleissä sitä matalampi CPC-hinta asiakkaalle, mutta myöskin sitä korkeampi ansainta julkaisijalle. Eli tämä on just siinä, mistä me puhuttiin alussa, että miten rakennetaan malli, missä kaikki voittaa. Mm. Eli tässä tapauksessa no, lukija saa toivon mukaan hyvää sisältöä luettavaksi, julkaisija saa maksimaalisen niin kuin CPM-arvon tai näyttöpohjaisen arvon siitä, mainostaja saa järkevän niin kuin CPC-hinnan ja luultavasti matalamman kuin muualta. Ja kaiken ytimessä on silti se niin kuin meidän koneoppimisjärjestelmä. Ja miettii just sitä niin kuin median näkökulmasta, niin kun sulla on eri arvoisia lukijoita, niin mitä tehokkaampi, niin sä pystyt ohjelmallisostamisessa, kun kohdistaan tiettyihin kohderyhmiin, niin sä saat tietystä porukasta saat korkeamman hinnan, tietysti saat matalamman hinnan, mutta tavallaan se kokonaisuuden optimoinnista tuossa on niin kuin pelinä median näkökulmasta kysymys, millä saadaan mahdollisimman suuri tuotto ja toisaalta mainostajan näkökulmasta se, että kun meillä on rajallinen määrä mainoksia, niin me saadaan mahdollisimman relevantti mainos sille asiakkaalle eteen tai lukijalle. Kyllä. Just näin. Ja siis on niinku viritelty ja meillä on niinku täysaikaisia koneoppimisinsinöörejä kehittää tätä koko ajan. Mutta siis toi on niinku näkymätön osa meidän bisnistä, mutta se on niinku todella niinku korea. Ja niinku meidän filosofia hyvästä teknologiasta on aina ollut se, että
joku kirjautuu meidän palveluun, tekee kampanjaan ja sanoo, olipa tämä helppo tehdä ja olipa helppo saada hyviä tuloksia. Ja niille ei ole hajuakaan, että konepelin alla ratkotaan todella monimutkaisia asioita, mitä ihmisaivo ei pysty. Mm. Mutta heille se näyttäytyy siltä, että se oli helppo saada hyviä tuloksia. Ja sama toiseen päätyyn. Ja mä uskon, että me ollaan niinku todellakin siinä pisteessä, missä niinku datalähestymistapa siihen kampanjoiden optimointiin on niinku todella ytimessä ja tulevaisuutta. Ja varmaan niinku siihen koko ajan kytketään enemmän myöskin AI:tä niihin mallennuksiin, joka edesauttaa tietysti useammalla tasolla kehitystä siinä. Se, mikä minusta on mielenkiintoista myöskin se, että kun mä ajatellaan sitä hypeä, mikä liittyy niin kuin Googleen, Facebookiin, tämän tyyppisiin toimijoihin, joilla on niin kuin, niin sanotusti kaikki maailman data käytössä, jotka trackkaa asiakasta ihan niin kuin joka puolella. Niin kuin esimerkiksi oma käyttökokemus, sehän on niin kuin harvinaisen epärelevanttia siitä huolimatta kohdistaminen. Ja jos ajattelee teitä, niin teillä on hirveän paljon vähemmän dataa käytössä kuin näillä jäteillä, jotka trackkää niin kuin ympäri nettiä asiakkaita kaveriverkostoista ja viestinnästä ja ihan niin kuin kaikesta lähtien. Niin siitä huolimatta paljon vähemmällä datalla niin te saatte huomattaa paljon parempia tuloksia. Joo, toi on mielenkiintoista ja siinä, niin kuin, siinä on monta syytä varmaan siihen, että tietysti niin kuin, olisiko se ollut just 2019 hujakoilla, kun me myöskin päätettiin, että me rakennetaan koko meidän optimointi- ja koneoppimisjärjestelmä siten, että se on riippumaton niin kuin kolmen osapuolen kykeistä eli kekseistä. Mm. Ja sekin asetti oman niin kuin, haasteensa siihen, koska se on ollut niin kuin lähtökohtaisesti yksi tehokkaimmista tapoista, miten sä kohdennat. Kerät dataa, jalostat dataa ja hyödynnät dataa. Ja se vaati myöskin sen, että meidän piti löytää toisenlaista dataa, minkä päällä me voidaan optimoida. Ja se on niinku johtanut tämmöiseen niinku, omnicontextual targeting ajatteluun meidän puolella, missä niinku sä hyödynnät kontekstuaalista dataa, mutta paljon laajemmassa mittakaavassa, kun vaan miettii, että okei, oikea mainos, oikea sisältö. Vaan myöskin tavallaan indeksoidaan älyttömän paljon dataa jatkuvasti performanssista. Eli minkälaiset sisällöt performaa minkälaisen median sisällä, mutta median sisällä myöskin minkälaisissa mainospaikoissa, missä aikavälissä, minkälaiselle kohderyhmille. Ja kaikki tämä indeksoidaan ja fiidataan meidän koneoppimisjärjestelmään, joka antaa sitten feedbackin meidän algoritmeille, joka päättää, että missä pitäisi ostaa ja mitä. Ja nähtävästi me ollaan onnistuttu aika tehokkaasti siinä ja jää nähtäväksi, että miten kilpailukykyinen meidän malli on myöskin sit isoissa, todellakin isoissa markkinoissa, niin kuin Saksa ja UK. Mm. Ja tähän mennessä niin kuin siellä on tosi lupaavia tuloksia. Jos katsotaan niitä, että mihin mainostajat on tänä päivänä siirtämässä rahaa, niin kerroit tuossa aikaisemmin, että Facebookista, Twitteristä, tämän tyyppisistä, niin budjetti siirtyy tällä hetkellä natiiviin. Kyllä siinähän niin kuin koko ajan on liikettä. Ja kieltämättähän näähän on hyviä, todella vahvoja alustoja. Ja nämä somealustat, niin onhan niissä niin kuin monta hyötyä. Ja tavallisesti heidän hyötyään on se, että niillä on niin paljon dataa, millä ne voi optimoida. Niillä on niin paljon yksityistä dataa ja niin paljon niin paljon dataa siitä, että mistä sä oot kiinnostunut, minkälaisissa vuorovaikutuksissa sä oot, mitä sä kirjoitat, kenellä sä kirjoitat, mitä sä tykkäät ynnä muuta. Niin tietysti se on heidän hyöty siinä. Mutta siitä riippumatta, niin me ollaan niin kun metriikassa todella kilpailukykyinen. Ja myöskin niin kun post-click-metriikassa, eli mitä tapahtuu kävijälle sen jälkeen, että se on klikannut. Et jos sä vertaat vaikka meidän alusta ja joku somen alusta ja sanot, että sä maksat vaikka 50 senttiä per klikki meidän kautta ja 35 klikkiä jostain somealustasta,
niin tietysti some voisi, silloin voisi sanoa siinä yksittäisessä tilanteessa, että okei, some on tehokkaampaa. Mutta jos sä katsot post-click, eli miten ne engagea vaikka lukuaikaa, jos sitten kävijät vaikka meidän alustasta, joka tulee julkaisijan mediasta, viettää tuplasti pidempää aikaa sun sivulla, niin silloin sä voit määritellä, että ne on arvokkaampaa brand exposure mielessä kuin someliikenne. Mm. Tai jos vaikka meidänkin tapauksessa tavoitetaan tehokkaampia täysin uusia käyttäjiä johonkin, tai kävijöitä johonkin sivulle kuin somekanava, niin se voi olla toinen mittari. Tai konversion mielessä, tai joku muu engagement rate siinä. Eli ja siinä me nähdään niin kuin kyllä, että brändit on tosi tietoisia siinä, että ne ei vaan katso kampanjadataa, vaan ne katsoo nimenomaan post-click-dataa, että mitä nämä kävijät tekee, toimii ja mitä nämä konvertoi heidän omiin tavoitteisiin. Ja siinä mielessä niin nähdään liikennehdintää niin kuin somealustoista julkaisemediaan ja meidän kaltaisiin toimijoihin. Ja mainosmuotona, niin mehän ollaan paljon lähempänä somea kuin esimerkiksi joku display-muoto, missä niin kuin silti käytetään aika samoja elementtejä, sama logiikka, niin kuin jos miettii luovia ja mainoksia. Sitten tietysti se, mikä nyt on vaikuttaa myöskin tuohon, on privacy-kysymykset, GDPR-kysymykset, no Twitterin viimevuotiset muutokset, niin kaikki näähän tekee siitä epävarmuutta siihen, no mihin brändi haluaa laittaa niiden rahaa. Ja siinä huomataan kyllä, että liikkuu yhä enemmän rahaa meidän kaltaisille alustoihin. Niin se on megatrendi tavallaan siihen sisältömarkkinointiin, niin kyllähän sitä edelleenkin tehdään verraten vähän. Että jos me ajatellaan niin kuin kokonaisuutta. Joo. Ja suuri osa mainostajista ja markkinoijista niin ei osaa tehdä sisältömarkkinointia vielä. Et siellä on vielä paljon kirittävää. Somekin tehdään vielä, niin kuin, ehkä tuo TikTok-puoli kuvaa hyvin sitä, että kun brändit siirtyy TikTokiin, niin ne rupeaa tekemään niin kuin hassun hauskoja tanssivideoita. Mm. Että niin kuin palataan sinne, mikä Facebook oli niin kuin yli 10 vuotta sitten. Yeah. Että mentiin sinne katsoa kissavideoita. Yeah. Yeah. Että niin kuin, se vielä niin kuin taiteenlajina vaatii, tai välineenä niin kuin vaatii vielä niin kuin isoa oppimista. Että on varmaan niin paljon on vielä tehtävissä. On ja tämä niin kuin, tämä tietysti muuttuu koko ajan. Ja, siis muuttuu todella kovaa vauhtia. Ja asioita tapahtuu koko ajan. Mutta sitten toisaalta, jos mä katson niinku näitä 8 vuotta takaperin, niin samalla mietin, no ei tässä nyt niin paljon ole muuttunut. Siis lähtökohdat ei ole kauhean paljon muuttuneet siitä. Siis teknologia kehittyy ja tulee, GDPR on tullut ja privacy-kysymykset on ihan eri tavalla pinnalla. Kohdennukset muuttuu ja silleen, mutta ei, niinku, ei ole tullut semmoista megamurrosta siihen, sanotaan vaikka, mitä ehkä olisi voinut odottaa jonkun VR, AR tai metaversen kautta, niin sitä ei ole vielä tullut ja se varmaan tulee jossakin vaiheessa. Mutta sinänsä, niinku, että samalla kun muuttuu nopeasti markkina, niin samalla mielestäni se on silti suht niinku ennustettavissa se muutos ja muutosvauhti globaalistikin. Siis journalismi on kuitenkin jossain määrin ollut samanlaista viimeiset 100 vuotta. Teknologia on mahdollistanut radion, sen jälkeen TVn mukaan tulon, siihen kevyempi kalusto on mahdollistanut suorat lähetykset kentältä ja niin poispäin. Ne on kaikki vanhoja keksintöjä. Yeah. Ja loppujen lopuksi nämä niin kuin medioiden digiversiot ne jatkaa jossain määrin sitä samaa kulttuuriperinnettä. Yeah. Niin mennään samalla lailla. YouTube tämän tyyppistä on muuttanut sitä mediakenttää, mutta edelleenkin niin kuin kirjoitetulla sisällöllä on
videosisältö sopii tiettyyn, niin se on kasvanut mielettömästi, mutta meillä on tietty osa, vaikka poliittinen raportointi tai uutisraportointi, niin kyllä se hyvin pitkälle on edelleen niin kuin tekstipohjasta, ja sitä varten niin. Me mennään uutisnälkäisenä näiden medioiden pariin. Kyllä, että se varmaan mikä niin kuin some on tuonut on niin kuin vaikuttajamarkkinoinnin määrä ja vaikutus. Mm. Et se on niin kuin tavallaan mullistanut, jos miettii brändin näkökulmasta, mahdollisuudet tehdä mainontaa ja aivan eri tavalla kuin aikaisemmin. Ja se on kyllä niin kuin kasvanut viimeiset 5-6 vuotta merkittävästi ja sen rooli varmaan myös. Ja et se on ehkä se uusi elementti tavallaan digitaalisen mainontaan, joka selkeästi niin kuin tuo uutta, mutta myöskin tehokkuutta monella tavalla. Sitten siellä aletaan näkeä sitä, että jotkut vaikuttajat alkaa muuttua niin kuin aidosti mediayhtiöiksi. Joo. Siis niin kuin, kymmenien henkien tiimeiksi, medioiksi, jotka ei ole enää niin kuin yhdellä tai edes usealla platformilla, jotka alkaa olla itsenäisiä platformeja. Me nähdään sitä, että vaikuttajat luo omia niin kuin isoja niin kuin kymmenien miljoonien bisneksiä. Me ollaan tällä hetkellä siinä tilanteessa, että kun Mr. Beastinkin bisneksen arvo liikkuu jo siellä, että todennäköisesti tänä vuonna niin Mr. Beast on virallisesti ensimmäinen YouTube-miljardööri. Mm. Eli niin kun, meillä syntyy niin kun influenssereita, jotka on mediayhtiöitä, siinä suhteessa että mediakenttä muuttuu, mutta ehkä me sitten nähdään, että heillä syntyy verkkosivustoja ja ehkä me nähdään se readpeakkikin siellä kohta. Että se niin kuin, että kun se monipuolistuu, että mä ajattelen jotain itse, jotain vaikka Linus Tech Tipsia tai tällaisia, jotka on niin kuin hyvin niin kuin ison volyymin mediaoperaatioita, että tuottaa niin kuin kymmeniä uutisia jopa päivässä skenessä, vaikka me ehkä katsotaan sitä niin kuin suppeammin jossakin. YouTubessa mielletään se yhtenä kanavana, mutta siellä voi olla 10 kanavaa takana ja näin pois. Nehän on hyvin samanlaisia loppujen lopuksi kuin perinteinen mediayhtiö. On. Kyllä, ja sit jos miettii uutismaailmaa, se varmaan jossakin määrin kehittyy, mutta se tulee aina olemaan. Mm. Se ei ole katoamassa minnekään. Se ei kuole, jos joku somejätti kuolee, vaan se jatkaa elämistä muodossa tai toisessa. Ja se tarve sille on niin kuin loputon. Niin siinä mielessä niin kun näkisin, että ja ehkä jopa niin kun se uskottavuus siihen paikalliseen mediaan, siihen maakohtaiseen mediaan on aika vahva. Ja jotenkin luotetaan siihen lukijakuntaan tai se kävijämääriin ja niiden niin kun laatuun tosi vahvasti. Ja ehkä se, mitä korostuu meidän teknologiassa ja alustassa, on myös se, että ja yksi ratkaiseva rooli ja ymmärrys oli heti alussa se, että me rakennetaan toi teknologia sillä tavalla, että sä voit valita, mihin median sä haluat mennä suoraan. Ja sä näet läpinäkyvästi, että miten se toimii, miten se performoi ja mikä laadullinen liikenne sieltä tulee. Ja kun me aloitettiin tää, niin lähes kaikki muut kilpailevat toimijat oli mainosverkostoja, jolla lähtökohtaisesti on niin kuin black box mentality, missä sä et näe, missä se pyörii. Se voi olla jossain pienessä blogissa tai isossa mediassa, jossain internetissä. Ja se ohjelmallinen ajatus oli niin kuin aika pitkälti se, että eihän sillä ole väliä, jos me vaan tavoitetaan oikea kohderyhmä. Mm. Onko sillä väliä, jos se on jossain pienessä blogissa Kiinassa tai jos se on Helsingin Sanomissa. Mutta tämän maailman muutoksen kautta niin brand safety ja brand suitability asioiden asiat on korostunut tosi vahvasti. Ja yksi niistä on se, että brändit haluaa tietää, missä ne näkyy tasan tarkkaan, missä miljöissä, millä sivulla. Ja siinä niin kuin meidän palvelu on ollut todella niin kuin oikeassa ajassa, missä sä voit ei vaan niin kuin kontrolloida sitä, vaan sä voit seurata sitä reaaliajassa, että miten tämä toimii jokaisessa meidässä, missä pyörii. Ja mä uskon, että ton arvo tulee korostumaan vieläkin enemmän ja myöskin isoissa markkinoissa. Joo, varmaan jos niin kun puhutaan käsitellä brändi, niin silloin erityisesti korostuu se, että on tärkeä hallita sitä, että mikä se, niin kun, että me tavoittaa oikeanlaista yleisöä. Jos me ajatellaan vanhaa internetmainontaa, niin se oli kuitenkin vähän semmoista, miten se nyt sitten niin kun
kauniisti sanois, mutta siellä oli kaikenlaista niin kuin yrittäjää joukossa. Mm. Ja silloin loppujen lopuksi haetaan vaan konversioa viime kädessä. Jos katsotaan vaikka natiivimainontaa monissa kansainvälisissä julkaisuissa, että itse käyttäjässä näitä, niin kuin, voisi sanoa, teidän näkökulmasta kilpailevia, vai mitä termiä sä käytit tämmöisiä, niin kuin te olette integroitunut näihin alustoihin myöskin. Tämä on ihan niin kuin kauheata kuraa, mitä sieltä tulee sisällöllisesti tarjolla. Niin se on niin kuin mainehaitta sekä medialle, mutta toisinpäin niin se voi olla mainehaitta mainostajallekin, että jos sä oot niin kuin väärällä saitilla. Joo, ja ei edes väärällä saitilla, vaan väärän mainoksen vieressä. Joo. Et siis sanotaan, että jos sulla on luotettava brändi, sä oot iso autotoimija. Mm. Ja sitten sun vasemmalla puolella on mainos, joka sanoo, että näin kasvatat hiukset 5 päivässä. Ja sitten sun toisella puolella on Miracle Oil, joka parantaa kaikki sun sairaudet ja sä oot siinä välissä. Mm. Niin onko se uskottava paikka sun automainokselle olla esillä? No okei, onko kohderyhmä oikein? No voi olla. Mutta toisaalta ihminen mieltää tosi nopeasti sun mainokseen sen ympäröivän sisällön kautta. Ja monet näistä toimijoista, tämmöisistä verkostotoimijoista, niin niillä on todella paljon, mitä sä sanot, tämmöisiä asiakkaita, joilla on tietysti paljon budjetteja, mutta ne on niin kuin rajamailla, että onko tämä niin kuin kosheria ja järkevää mainontaa vai ei. Mutta siinä liikkuu paljon rahaa, koska ne saa paljon myyntiä sillä. Ja se on ehkä yksi syy, miksi meillä on tosi paljon isoja brändejä, niin kuin autobrändejä ja Suomessakin Suomen isoimpia brändejä on meidän käyttää meitä päivittäin. On se, että niin kuin meidän niin kuin premium to premium setup, missä me taataan se, että sä näet hyvissä julkaisuissa tai julkaisussa mediassa, mutta myöskin turvallisessa paikassa. Ja jos siellä on muita mainontaa, natiivimainontaa, niin ne on myöskin laadullisia brändejä. Se ei tarkoita, että sun pitää olla iso brändi, sä voit olla startuppi, mutta se laadun varmistaminen on yksi niin kuin tärkeä osa, mikä on sisäänrakennettu myöskin meidän teknologiaan. Ja yksi syy, miksi me saadaan myöskin maailman isoimmat julkaisijat meidän kumppaniksi todella helposti. Joo, siinä on helppo nähdä, kun se on tavallaan kummallekin se median näkökulmasta, se ei ole puhdas raha-asia. Okei, aina sä voit miettiä, siis aina niin kuin ihan samalla lailla, kun me tiedetään vaikka vaatebrändeistä, että jos sä meet massamarkkinoille, sä teet rahaa, mutta sä tapat sen bisneksen. Hmm. Ja mediana, jossa tarjot sun yleisölle rahaa vastaan kuraa, niin sä menetät sen yleisön jossain vaiheessa. Niin. Itse asiassa somevaikuttajat niin on käsittämättömän tarkkoja omasta yleisöstä, paljon tarkempia kuin mediat. Niin. Se on musta jännää, että tähän asti mediat ei ollut kauhean tarkkoja, siis mitä tulee niin kuin mainosmyyntiin. Että. Niin, kyllä. Mä ottaisin vielä pikkaseksi keskustelukseen, mä haluaisin vielä siihen niin kuin niihin alkutaipaleen, siihen se löytyi se niin kuin product market fit, koska siinä yritettiin monenlaista myyntimallia, yritettiin monenlaista businessmallia. Mm. Niin sen niin kuin, että no miten siitä, miten se navigoidaan, se polku, jossa oli sen verran läheltä on seurannut, että siellä oli monta kertaa pantiin tiimi uusiksi ja planit uusiksi. Ja siis tässä varmaan niin kuin siinä tietysti on helppo sanoa, että sillä kokemuksella, mitä nyt olisi tehnyt heti alusta ihan eri tavalla, mutta siinä se on ihan totta, että se meni monesti uusiksi ja meillä oli, mä en nyt ihan tarkkaan muista mikä vuosi se oli, mutta meillä oli semmoinen niin kuin defining moment, missä meillä oli myyntitiimi ja se ei kyllä vetänyt ihan kunnolla ja sillä tavalla. Ja yksi asia, mitä mä opin niistä vuosista oli se, että vaikka sulla on niin kuin henkilöt, joilla on tausta ja on myynyt mediaa ja osaa mediaa ja tuntee asiakkaat, mutta sitten kun sä tuut niin kuin meidän kaltaisen yrityksen tai SaaS-yritykseen, niin yhtäkkiä sä et enää myy meidän tapauksessa vaikka kampanjaa, vaan sä tarjoat teknologiaa. Mm. Ja se vaatii aivan erilaista lähestymistapaa, koska myyjä miettii, että hei,
mä closean tämän kampanjan nyt. No hei, nyt mä oon myynyt 5 000. Mutta meidän tapauksessa me tarjotaan teknologiaa ja sanotaan, hei, tää on teknologia, se on ilmainen, by the way. Ja me voidaan jeesata, että pääset alkuun, mutta sä käytät sitä itse. Okei, no myyks mä just jotain? Mm. No et. No milloin mä myin? No sit jos tää henkilö aktivoituu ja alkaa käyttämään. Ja tämähän on se syy, miksi meillä voi olla sille, että yksi kaupallinen henkilö meidän tiimissä voi pyörittää 1,5 miljoonaa liikevaihtoa. Koska se on itsepalvelualusta, mutta se myynti näyttää todella erilaiselta kuin perinteiset klöysätampa kauppa. Ja mä ymmärsin aika varhaan, että hetkinen, perinteinen myyntitausta ei tule. Se on todella vaikea tehdä sitä shiftiä, muuttaa sun ajattelutapaa, että nyt mä en myykään kampanjaa, vaan nyt mä tarjon teknologiaa. Ja se on niin kuin enemmän konsultoivaa myyntiä. No, se mitä me sitten tehtiin, oltiin, että no oikeasti, tässä me voitaisiin rakentaa kaikki digitaalisesti. Et miksi kukaan ei voisi niinku kirjautua suoraan meidän alustasta? Miksi me ei voitaisiin ajaa liikennettä meidän verkkosivuilla? Miksi me ei voitaisiin optimoida meidän verkkosivuja? Miksi me ei voitaisiin optimoida käyttäjänottoprosessia? Miksi me ei voitaisiin digitalisoida koulutusta? Ja siitä lähti aika isot pyörät pyörii niinku sisäisesti, että miten me luodaan digitaalinen asiakashankintaprosessi, missä me adaptoitiin enemmän niin kokonaisvaltainen growth hackin ajattelua, missä me mietittiin, että asiakashankinta ei ole se, että me myydään, vaan se on koko se matka siitä first point of contact, jopa mainonnassa siihen, että me viedään ne alustan sisällä, koulutetaan, autetaan heitä tekemään eka kampanja, autetaan heitä onnistumaan siinä automaattisesti ja kannustetaan heitä tekemään seuraava kampanja. Ja mahdollisimman automaattisesti. Ja me tehtiin sitten silleen, että me annettiin foodut me yhdelle myyjälle. Ja me otettiin sen palkka ja laitettiin se digimainontaan. Ja yritettiin optimoida sitä niin tehokkaasti kuin mahdollista. Ja sen palkka tuotti enemmän tuloksia, kun me laitettiin se digimainontaan, kuin mitä se oli tuottanut myyjänä. No nyt sä voit sanoa, no se oli varmaan huono myyjä, no en tiedä. Mutta käytännössä me tehtiin tää sama koko tiimin kanssa. Ja lopulta meillä ei ollut enää tiimiä, mutta silti meidän kävijämäärät kasvoi. Tai käyttäjämäärät kasvoi. No kyllä me sitten palkattiin niinku henkilö, mutta me oltiin tosi selkeitä siinä, että nyt me ei rakenneta tätä kaupallista puolta perinteisellä myyntiorganisaatiolla. Ja mä tiedän, että monet niin kuin startupit myös Suomessa, niin tavallaan sillä, että ne saa sen liikkeelle ja kasvaa, niin se perustuu todella vahvasti aika perinteiseen niin kuin myyntitoimintamalliin, missä meillä ei kyllä ole semmoista mallia. Meillä ei ole ketään niin kuin myyntitittelillä oikeasti firmassa. Ja suunnilleen, niin kuin, vaikka se ei ole meidän niin kuin, välttämättä ihan core focus, mutta me jaetaan meidän asiakkaat niin kuin eri segmentteihin. Ja meillä on niin kuin target clients, jolla pitää täyttää kolme asiaa, jotta me voidaan määritellä ne target clientiksi. Ja niitä mä pyritään ajaa digitaalisella niin kuin, asiakashankintaputken kautta. Ja meillä on 2 täysaikaista niin kuin growth hackeria ja digital specialist henkilöä, jotka niin kuin optimoi tätä kaikissa markkinoissa. Ja Pohjoismaissa niin me saadaan suunnilleen jotain 500 ja 700 uuden niin kuin yrityskäyttäjän per vuosi. Puhutaan mainostajista nyt. Siis mainostajista, jotka kirjautuu alustaan. Ja se voi olla, että se on vähän korkeampi nytkin, mutta siinä luvuissa liikkui viime vuonna. Ja sitten tietysti se, mitä me katsotaan, että no, kuinka moni niistä alkaa käyttämään, kuinka paljon ne spendaa ja kuinka me voidaan niin kuin auttaa heitä spendaamaan enemmän. Mut koko se putki on niin kuin rakennettu niin automaattisesti kuin mahdollisesti. Ja tietysti siinä on paljon optimoitavaa. Mutta koko toi lähestymistapa ja niin kuin muuttaa meidän, niin kuin, me jouduttiin muuttaa koko meidän niin kuin myyntifilosofiaa siinä. Ja se myöskin muutti niin kuin tavallaan meidän, se muutti meidät tavallaan, että meistä tuli puhdas
teknologiayritys, tai enemmän teknologiayritys. Siitä, että me oltiin oltu teknologia kautta myyntiorganisaatio kautta tuottaja, niin sitten meidän niin kuin fokus meni enemmän, no me ollaan itse palvelualusta, Koressa on teknologia ja me ollaan tekkiyritys ja me tarjotaan teknologiaa. No sen ympärillä meidän pitää rakentaa organisaatio, joka voi viedä tätä maailmalle ja asiakkaille. Tuossa näkyy se selkeä niin kuin tämän, tavallaan customer success-ajattelu, eli rekisteröityminen ei maksa mitään, raha tehdään vasta siellä käytön kautta, jolloin se koko putki pitää optimoida. Ja sitten jos ajattelee takaisin sinne historiaan, niin kun myytiin alustaa, niin piti myydä kampanjoita, koska piti myydä sisältöpalveluita aika pitkäänkin, ja koska ei porukka saanut, ne ei saanut sitä kampanjaa aikaisemmin, koska niillä ei ollut sisältöä ja niin poispäin, joka tekee niin kuin asian huomattavan paljon monimutkaisemmaksi, rakentaa erilaisen, niin kuin monella lailla erilaisen organisaation. Se on näin, se on just näin, ja siis tietysti toi oli myöskin päätös, mitä me tehtiin jossakin vaiheessa, no, mutta sit sä et ole jo meidän asiakas, sä et ole meidän niin kuin target client. Joo. Vaan meidän target client on, meidän alusta toimii sulle siinä vaiheessa, kun sulla on budjetti, sulla on tiimi ja sulla on sisältöä. Sitten jos otat käyttämään teknologiaa, niin se tulee olemaan todella toimiva ja tehokas sulle. Mutta jos ne elementit ei ole siinä, niin ehkä sä et ole meidän target client. Ja silloin, jos me yritetään myydä sulle väkisin tätä, niin se on waste of your time and our time. Eli meidän niin kuin fokus on silti niissä asiakkaissa, joilla on tavallaan edellytykset hyödyntää tämmöistä teknologiaa. Ja niitähän on tietysti paljon, mutta se tarkoittaa myöskin, että sitten jos joku voi sanoa, mutta ettekö te menetä paljon bisnestä, kun te ette tarjoa sisällön tuotantoa, kun tavallaan niin monta, jotka voisi ostaa, jos te tuottaisitte sisältöä. Ehkä, mutta se ei ole meidän business. Tässä on, jos ajattelee Jeffrey Moren tätä teknologian omaksumiskaavia, jossa jakautuu viiteen luokkaan, on innovaattorit, aikaiset omaksajat, early manager, niin kuin aikainen enemmistö ja niin poispäin. Ja nyt kun me tehdään myyntityötä, niin erityisesti kun me tehdään outbound, niin me ei yleensä pystytä valitsemaan, että ketä me kontaktoidaan, vaan me kontaktoidaan niitä kaikkia. Ja se johtaa siihen, että meillä tulee niitä niin kuin myöhäisiä omaksia ja niin poispäin, jolla meidän sitten täytyy kehittää kaikenlaisia palveluita, että me saadaan ne klousattua. Mm. Ja kun me rakennetaan sitä digioperaationa, niin me voidaan filtteröidä pois sitä enemmän siihen, niin kuin, jotka on valmiita, eikö niin? Mutta silloin kun me tehdään sitä outboundina, niin jotta me saadaan järkevä konversio, niin me joudutaan äkkiä tekemään niin, että me joudutaan lisäämään palveluita, jotta me saadaan konversio, koska me ei pystytä targetoimaan tiettyä niin kuin joukkoa siinä omaksumisasteessa. Ja tässä on mun mielestä iso ero. Ehkä tuossa tapahtuu just se shifti, että te siirrytte siihen, että te houkuttelette niitä, jotka on jo valmiita. Ja. Kyllä, ja siis se fokus vaikuttaa niin kuin koko firman identiteettiin tavallaan myöskin, että mitä me ollaan ja mitä me tarjotaan ja minne me ollaan menossa ja miten me ollaan menossa. Mutta se johti myöskin siihen, että me löydettiin skaalautuvampi malli, jossa niin kuin me ei ikinä lähdetty mihinkään uuteen markkinaan isolla myyntitiimillä. Mm. Meillä on vieläkin niin kuin yksi henkilö, joka pyörittää niin kuin Norjaa, yksi henkilö Tanskaa ja kaksi Ruotsissa ja ne kasvaa kovaa vauhtia. Eli sinänsä niin kuin ne opit, mitä me niin kuin kovalla väännöllä opittiin silloin Suomessa, niin ne on silti johtanut siihen lopputulokseen, että miten me tehdään tämä myöskin uusissa markkinoissa tehokkaasti. Voisi viukan katsoa, että business on se erikoisuus. Teillä on tavallaan ensinnäkin kaksipuolissa siitä on puhuttu, mutta tämä niin kuin mediatoimistojen rooli, joka on, voisi sanoa, tämmöinen niin kuin semipartneri. Ne on niin kuin, ne ei ole kumppaneita perinteismielessä, koska ne hallitsee asiakkaan tiliä. Niin kun sä ajatellaan mainostajaa, niin osa mainostajista tekee asiat itse, ehkä vähän pienemmät ja isommat tyypillisesti. Niin kun lykkää, meillä on tällainen kampanja, mediatoimisto hoitaa, että mihin se hoidetaan. Niin miten tämä mediatoimistopuoli sitten menee? Tämä on vähän erilainen tässä kuviossa. Joo, siis mediatoimistollahan on todella keskeinen rooli, jos miettii brändejä, niin kuin mainosbudjettien allokointia. Ja niillä on tietysti paljon sanottavaa siinä ja ne tekee sen suunnitelman tavallaan yhdessä tietysti asiakkaankaan ja ehdottaa. Heidän pitäisi olla se ammattitaho,
joka on top of things ja tietää, mitä ehdottaa, mitä on uutta, mitä kannattaa tehdä. Ja niiden portfolioissa tietysti natiivimainonta on yksi muoto. Ja natiivimainonta voi tehdä monella tavalla. Se voi tehdä suoraan julkaisijan kanssa, se voi tehdä meidän kautta tai jonkun muun kautta tai Googlen ohjelmallisen järjestelmien kautta. Ja kaikilla on hyötynsä ja haitansa ja tai hyvät ja huonot puolet. Ja ei ole mitään oikeita tai väärää, mutta tavallaan toimiston roolihan on löytää ne keinot, jotka on toimivimmat, tehokkaimmat suhteessa asiakkaan tavoitteisiin. Ja siinä määrin meillä on ollut niin kuin hyvä asema, koska toimistoille pitchataan varmaan viikoittain ja joissakin varmaan päivittäin uusia alustoja. Ja niitä on loputtomasti, niin sanottuja DSP, Demand Side Platform, niin kuin mekin ollaan. Mutta valtaosa näistä alustoista on niin sanottuja generalisteja, eli ne tekevät kaikkea. Sä voit ostaa natiivi, sä voit ostaa displaytä, video, rich media, outdoor ja connected TV ja muuta. Ja näitä löytyy loputtomasti. Ja valtaosa näistä tapauksista on silleen, että toimistot sanoo, hei, me saadaan näitä kyselyitä joka päivä, joka viikko. Että varmaan ihan kova alusta, mutta me ei voida testata kaikkea. Mutta meidän tapauksessa, kun me tullaan, niin me sanotaan, että me tehdään vain yksi juttu. Se on natiivi, mutta me tehdään se paremmin kuin kaikki muut. Ja lähes aina, kun me pitchataan uudelle toimistolle uudessa markkinassa, niin sanoo, se vastareaktio on aina sanoa, ei yksi lisää alusta. Ja me tavallaan taklataan se toi jo heti ekassa palaverissa. Me sanotaan, että lähtökohtaisesti toimistot sanoo, että ei tarvitse lisää alustoja, että näitä on jo tarpeeksi. Mutta se käänteen tekevä asia on, ellei se tuota merkittävää lisäarvoa sille brändille tai asiakkaalle. Ja se on siinä, missä me tullaan. Meidän pitää pystyä olla niin kilpailukykyinen, että me tuotetaan merkittävästi parempia tuloksia tai tehokkaampia tuloksia asiakkaalle kuin muut alustat tässä formaatissa. Ja nyt jos me katsotaan Pohjoismaita, niin maailman isoimmat mainostoimistot on siirtyneet siihen, että ne allokoi natiivimainonnan budjetin meidän kautta, koska se on niin paljon tehokkaampaa kuin muiden järjestelmien kautta. Ja siinä on meidän niin kuin olemassa eksistentiaalinen oikeus on se, että meillä on niin kuin, me toimitaan tuossa tosi nishatussa formaatissa ja paikassa todella toimivasti ja tehokkaasti. Voisiko tämä ajatella silleen, että nämä DSP-alustat on tässä tapauksessa on enemmän niin kuin toimiston sisäiseen tehokkuuteen optimoi, eli ne hyödyt, mitä niillä saadaan, niin on sitä, että ne on ehkä vähän vähemmän tunteja. Mutta sitten taas teidän näkökulmasta niin Readpeak on enemmänkin työkalu, joka tuo kilpailuetua, eli tehokkaampaa asiakkaan budjetin käyttöä. Kyllä. Siis varmaan se on molempia. Et se on niinku tehokas työkalu, jos miettii ajankäyttöä toimistoilla, mutta se on myöskin markkinointi on performanssia. Ja sulla pitää olla, loppupeleissä sun pitää kilpailla performanssia. Tietysti sit sulla on niinku asiakaspalvelu, joka on tärkeässä roolissa, missä me ollaan tosi kovia. Ja. Sit sulla on UX, kuin helppokäyttöinen se on todella tärkeä. Raportointi on todella tärkeä. Siinä on monta elementtiä. Mutta loppupeleissä se ydin on silti se, että jos ei performoi, niin eihän me voida laittaa meidän budjettia tähän. Ja niin, everything comes down to that. Ja siinä se on varmaan kovin paikka kilpailla, koska siinä me kilpaillaan maailman isompia mainoshallintojärjestelmiä vastaan. Ja tähän mennessä me ollaan pärjätty ihan älyttömän hyvin Pohjoismaissa. Ja mut sit siinä on monta dimensiota, koska siinä on myöskin se, että siinä on se läpinäkyvyys, siinä on se brand safety -ajattelu, siinä on se mediakohtainen optimointi ja siinä on monta niinku asiaa, mitä me ollaan sisällytty. Siinä on se CPC-malli, niin monta kohtaa, mitkä sä et vaan saa multa. Ja et ainakaan yhtä tehokkaasti. Niin. Joo, jos mediatoimistolla, niin mediatoimistot kilpailee keskenään. Ja sulla ei voi olla niin kuin merkittävää huonompia tuloksia. Niin. Sulla pitää olla parempia tuloksia, eikö niin? Joo. Sun on niin kuin pakko ottaa kovinta parhaiten performoivaa tekkiä, vaikka se tarkoittaisikin vähän enemmän. Joo, ja sitten, ehkä duunia verrattuna siihen, että sulla on joku all-in-one wonder, jolla sä pystyt tekemään ihan kaikkea. Niin, ja siis viimeksi torstaina mä kävin keskustelua yhden brittiläisen meidän toimiston kanssa, joka sanoi nimenomaan suoraan senkin, että
tässä elämäntilanteessa ne haluaa hajauttaa. Kun pari vuotta sitten kaikki sanoi, että nyt konsolidoidaan meidän tekkivalinnat, niin nyt ne haluaa hajauttaa eikä laittaa kaikki munat yhteen koriin. Ja mä uskon, että siinäkin on tietysti tämmöistä liikettä koko ajan markkinassa. Mutta siinä loppupeleissä meidän pitää, tai meidän toimiston niin kuin tehtävä on löytää parhaimmat teknologiat brändin niin kuin budjettiin käyttämiseen. Ja siinä me pyritään olla niin kuin topoidellaan. Ja sitten samalla alustojahan on monta, ja monta muutakin hyvää alustaa. Ja me ollaan myöskin aika reiluja siihen, me sanotaan, että hei, teidän pitää käyttää sen, mikä on toimivin. Jos se ei ole me, niin sitten se ei ole me. Mutta me ollaan myöskin, niin kun, meidän pitää uskaltaa haastaa itteemme siinä, että voi tehdä AB-testejä. Ja voi niin kun seurata, ja ei mekään niin kun voiteta jokaista kisaa. Mutta jo tänä päivänä Pohjoismaissa, jos otetaan nämä maailman isoimmat mainoshallintajärjestelmässä ja verrataan niihin, niin siinä tässä vaiheessa me ollaan todella kilpailukykyinen. Ja tämähän antaa myöskin luottamusta siihen, että me voidaan pärjätä myöskin isoissa markkinoissa. Tämä on mun mielestä se niin kuin kiva tarina tässä katsoa, että me ei niin kuin puhutaan kuitenkin markkinasta, ettei niin kuin keksinyt sinänsä mitään ihmeellistä uutta markkinaa, jos on olemassa, niin kuin, jos iso kuva ajattelee. Niin okei, siellä on tiettyjä trendejä, mutta äärettömän kovia kilpailijoita, niin kuin äärettömän paljon isommilla resursseilla, kyllä, jossa niin kuin, ei muutamaa nollaa, vaan niin kuin iso kasanollia resursseissa perässä. Niin siitä huolimatta pieni alun perin muutaman hengen suomalaisfirma pystyy, niin kuin, pystyy pärjäämään. Mutta ehkä siinä onkin se, että kun ajattelee, että tässä on vuosia mennyt ja siitä huolimatta se kilpailukykygäppi ei ole kaventunut. Googlet ja Facebookit ja muut, ne on niin isoja, ettei ne kykene reagoimaan. Se puhdas niin kuin organisaation koko tulee heille esteeksi kehittää tietynlaisia asioita. Kyllä. Ja siis niin kuin mä kerroin, niin me rakennettiin meidän teknologiaa. Sillä lähtökohdalla me ei tiedetty, miten AdTechia pitäisi rakentaa. Eli me rakennettiin meidän, niin kuin sanotaan, teknologinen hierarkia eri tavalla, joka tekee sen, että me voidaan niin kuin optimoida niitä kampanjoita vaan sillä tarkoituksella, että ne pitäisi olla niin tehokkaita sisältömainoskampanjoita kuin mahdollista. Ja siinä niin kuin muissa järjestelmissä, jotka on alun perin rakennettu display ja rich media ja video varten, niin ne ei pysty edes niin kuin kääntää sitä teknologiaa teknisesti, se ei taivu siihen, että ne voisi optimoida sitä sillä tavalla, mitä me tehdään. Eli ohjelmallisessa maailmassa niin uskoisin, että meidän teknologia tulee olemaan kilpailukykyinen, ja mitä enemmän me panostetaan myöskin siihen optimointiin ja koneoppimiseen ja AI:hin, niin se varmaan niin kuin vahvistuu vieläkin enemmän. Ja tietysti se käy ilmiselväksi meille, että kun me mennään vielä isompaan maailmaan, niin se vaatii vielä enemmän meidän tekiltä. Ja siihen me joudutaan kyllä panostaa paljon varmaan tulevaisuudessa myös. Mutta siis jos yleistään, niin nämä on niitä pelipaikkoja, jos voi katsoa, että vaikka meillä on isoja kilpailijoita, todella isoja kilpailijoita, niin heillä on tietyt, heidän bisnes ja heidän ratkaisu on valittu tietyllä tavalla. Ja se on merkittävä hitaustekijä tai jopa niin kuin este heille tehdä mitään muuta. Kyllä. Joo, ja siis tämä on se kauneus, että tämähän on se syy, miksi startupilla on aina mahdollisuus murtautua uutena toimijana johonkin toimialalle. Koska ne isot toimijat, jotka dominoi sitä markkinaa, niin ne ei pysty olla yhtä agiileja. Vaikka ne vois innovoida, niin ne ei voi muuttua samalla vauhdilla. Ja se on se kauneus, ja se me ollaan nähty niin kuin viimeiset 10 vuotta lähes jokaisella toimialalla. Ja tietysti jossakin määrin, jonakin päivänä, ehkä itsekin on semmoinen fossiili, että on aika kankea liikkua. Mutta just siitä syystä sanoisin, että tietysti nämä isot toimijat, niillä on resursseja, ne on uhka, ja ne voi niin kuin jopa ostaa markkinaa ja ostaa kumppaneita pelkällä rahalla. Mutta yhtä iso uhka voisi olla myöskin
startupit, jotka tuottaa jotain aivan uutta, jonka lähtökohta on niin kuin, heidän lähtökohta on niin kuin se, että se perustuu AI:hin. Generation Z, jolla ei ole meidän ikäisillä niin kuin samoja rajoituksia ja ymmärrystä tästä maailmasta. Ja tavallaan toisaalta mun mielestä se olisi tervetullutta, koska se myöskin haastaa aina olemassa olevia pelureita, miettii uusiksi, mitä ne tekee, ja myöskin meitä. Ja kyllä mun mielestä siinä on niin kuin meidän, se on hieno tarina, että me ollaan Suomesta onnistuttu rakentaa jotain, joka on niin tehokasta. Ja sitten samalla toivon, että tämä on vasta alkuun niin kuin meidänkin tekkikehityksellä, ja se mikä on niin kuin vielä tulossa olisi vielä kovempaa. Kyllä tässä on kauhean kiva nähdä Suomesta niin kuin pitkälle meneviä menestystarinoita. Meillä on vaan vähän kulttuuri ollut se, että ne myydään kohtuullisen nuorena kuitenkin. Niin, se on totta. Ehkä just sen takia, että meillä menee niin kauan päästä siihen niin kuin breikkaamisvaiheeseen. Että siinä niin kuin, jos yleisesti filosofoi, niin kuin perustajilla ja miksei sijoittajillakin niin rupeaa niin sanotusti tulee vuodet täyteen. Että. Näin se on, ja siis to be honest, niin tätä kyllä mä oon miettinyt monta kertaa läpi vuosien, että sä et voi päättää, missä synnyt, ja monesti sä et päätä, missä sä perustat sun firmaa, mutta on se nyt ilmiselvää, että missä sä perustat sen ja mikä sun tausta on ja missä sä oot syntynyt, sillä on vaikutusta. Joo. Ellei muuta, niin jopa vaan siinä, että missä koko luokassa se business voi olla siinä, missä sä perustat sen. Ja mä ymmärsin aika varhain, että jos mä olisin syntynyt Lontoossa ja perustanut tämän Lontoossa, niin meidän liikevaihto luultavasti olisi 50 miljoonaa tai 100 miljoonaa jo nyt. Tekemällä ihan samoja asioita, mitä me ollaan tehty, vaan sen takia, että me ollaan toisessa markkinassa, mitä me penetroidaan paljon varhaisemmin. Ja, tai Piilaaksossa, tai Jenkeissä, tai Japanissa, tai jossain. Ja näin se vaan on, puhumattakaan siitä, minkälaisia rahoituksia sä olisit voinut closeata vuonna 2016. Joo. Ja se on niin kuin, sä et saa antaa sen rajoittaa sun tekemistä, vaikka se on ehkä tosiasia. Ja ehkä se on niin asia, mitä pitäisi, niin kuin, jos mä perustaisin firman uudestaan, tai ehkä seuraavan firman, niin miettisin aivan eri tavalla sitä lähtökohtaa, mistä lähtee ja mitkä on ne rajoitteet sillä, että sä lähdet liikkeelle Suomesta ja miten sä voit välttää niitä rajoituksia heti alusta. Ja jopa lähtisin sillä näkökulmalla, että Suomi ei ole ehkä se markkina, missä sun pitää niin kuin näyttäytyä ennen kuin sä voit mennä maailmalle, vaan ehkä päinvastoinkin. Niin, siinä on just se, että jos sä aloitat Suomesta, niin sä saadaksesi yhtään mitään liikevaihtoa, niin sä joudut äkkiä palvelemaan monenlaista segmenttiä sun niin kuin tarina leviää käsiin. Kunnes sä menet maailmalle, sä voit mennä niin kuin ultrakapeella nischellä, ja se ultrakapea nische on silti miljardeja. Yeah. Mutta täällä se ultrakapea nische on satoja tuhansia. Niin. Niin se johtaa välittömästi siihen, että sä joudut skaalaa sen niin kuin vähintään niin kuin 10 miljoonin tai 10 miljoonin, että et niin kuin sä näet siinä mitään järkeä, ja silloin se on kaikkea kaikille. Näin se on, että kaikilla on puolensa, ja sitten samalla niin kuin Suomessa selkeästi me ollaan niin kuin tekkikansatava, me ollaan insinöörikansaa, ja siinä on omat vahvuutensa. Eli se mitä me tehdään, niin se on aika solid, ja se mitä me tehdään, se voi olla todella kilpailukykyistä maailmalla. Ja ehkä siinä meidän pitää olla niin kuin toisaalta ylpeitä ja rohkeita viemään sitä. Ja mun mielestä sekin on niin kuin hauska, kun me ollaan seurattu näitä ja kilpailijoita, niin tavallaan me tultiin Ruotsiin, meillä oli todella vahva teknologia, mutta me kohdattiin kilpailijoita Pohjoismaissa, joilla ei ollut sama teknologia, mutta heidän myyntipuhe oli paljon niin kuin vakuuttavampi kuin meidän. Eli tavallaan just se niin kuin ero siinä, että me ei olla kovin ylpeitä myymään sitä, mitä me osataan, ja me ei todellakaan ylimyydä sitä, vaan päinvastoin. Se voi olla hyvä asia, se voi olla niin kuin koitoa niin kuin meidän kaltaisessa myynnissä ihan hyväksi taktiikaksi jopa, mutta ihan selkeästi niin kun huomaa Ruotsissa, kun mä asuin siellä pari vuotta, että se mentaliteetti on aika eri. Ja myöskin huomasin todella selkeästi sen, että tosi moni yritys ja startup, joiden kanssa mä kävin keskustelua, niillä oli todella globaali ajatus heti alusta. Ja se haastoi myöskin mun ajattelutapaa niin kun hyvällä tavalla siellä. Ja jotenkin siinä maailmassa tuntui, että kyllä mä tuun todella pienestä maailmasta Suomesta.
missä on niin paljon mentaalia rajoituksia mun oman pään sisällä, että mitä on mahdollista. Ja huomaa, että niin kuin Ruotsi on elänyt ihan eri tavalla globaalissa ajattelussa, niin kuin myös bisnismielessä jo pitkään ja paljon pidempään kuin me Suomessa. Ja kyllä me tarvitaan, niin kuin jokainen startuppi Suomessa tarvitsee keinoja jotenkin räjäyttää ne niin kuin, mielen rajoitteet, miten me mietitään. Ja se on yksi asia, se on helppo asia niin kuin sanoa, että joo, no kyllähän me halutaan tehdä globaalia. Mutta se, että miten se vaikuttaa ja mitä niinku seurauksia se oikeasti saa sun bisniksen rakentamiseen ja tekemiseen ja valintoihin, niin siinä mä näen ehkä, että no ehkä nyt tulee uusi sukupolvi myöskin startuppeja, joilla on erilainen niinku lähtökohta ja erilainen niinku ajattelutapa siinä myös Suomessa. Mutta kyllä me tarvitaan niinku sitä Suomea, missä tavallaan heti alusta mietitään todella globaalisti ja uskalletaan rakentaa firmaa siitä lähtökohdasta. Näihin ajatuksiin on hyvä lopettaa. Kiitos Tomas. Kiitti. Tätä tarinaa tulee olemaan mielenkiintoista seurata vielä lähivuosina. Vuosina. Ja jos ette ole hyvä yleisö natiivimainontaa vielä kokeillut, niin nyt olisi hyvä aika ottaa kokeiluun. Just näin. Kiitos tästä. Kiitos näihin kuviin, näihin tunnelmiin, kun seuraavaan kertaan. Moi moi! Moi!